otetaan tosta taksi ja sitten me mennään sinne eläintarhaan. No niin, elikkäs Tallinnan eläintarhaan ollaan tulossa käymään. Lasten kanssa Aaron ja Matleena mukana. Eli Lilli. Joo. Jos näkis jääkarhuja, se on tän reissun tavoite. Aluehan on vissiin melkoisen suuri. Ehkä ne on siellä jossain varjossa uiskentelemassa. Niin, pakkohan se olla. Noi oli niitä miiluja ja ne on nyt tuolla ihan toisessa reunassa. Kyllä upean näköisiä. Niin. Metsäpeura. Aika isoja. No en tiedä. Mikä joku sarvieläin. Juoksee tosta eri. Se näkee varmaan tuolta alhaalla. Voi vitsi. Mä en kestä. Se näkee tuolta alhaalla varmaan. Mihin se meni? Tuolla. Sukelsko se? Oi. Ihana. Taas paha, kun tuppais puhelin tänne. Uikohan toi vaan koko ajan. Oi kun se on ihanaa. Ja sen takia se on niin symppis. Se on säkin. En mä kestä. Ihanaa. Taas ihan samalla lailla, ne menee tonne nyt. Kuinka syvä toi on? Varmaan jonkun verran. Joo. Oi vitsi, mennään alas. Montakohan niitä on täällä? Mitä? Tää koko vesi on sen. Niin. Mut se vaan uiskenteli tossa, koska... Vitsi miten ihanaa siellä on. Sitä. Katsoksan.
Oli kyllä aika sulos. Mikä ton nimi on? Se on riikinkukka. Joo. Mä haluaisin aina teidän kertaa. Ja te olitte nähnyt meidän tiellä tommosen. Joo, Joo. just toi. Niin justiis. Se oli vähän pienempi. Joo. Ei ollut noin iso. Niin joo. Mut se oli riikinkukka. Oikeesti on nähty. Oli riikin. Niin, joo. No mä just mietin, että onko se joku kotka. Ei. Bambia. Tosi monta. Ja sitten... Suljettiin sitten Me laitettiin ulkoilemaan. Rocky. Mulla on tässä Rocky ja Jackie täällä. Eikö ne on niinku villisikoja? No joo, Rocky. Ihania. Synkä No moi, piiska häntä. että. Niin, eli joo, nää on ehkä sitten enemmänkin niitä villisikoja. Tai siis kai molemmat oli, mutta... hurjan näköisiä tyyppejä. No niin joo. On norppa. Jabolan. Kunnon pöt. Sinne meni. Nyt se vetää kovaa. Semmonen. Mennäänkö? Oliks kiva? Pienikin rapsuttelee itseään. Näkyykö siellä mitään? Tuolla on vissiin kans jotain tuolla. Noita apinajuttuja. Jännä ääni. Joo. Meidän muut osa lentää. Eipä se liiku mihinkään. Simpanssi siellä puussa. Siellä se on. No vähän liikkuu pää.
Kurki. Aika kesy. Tuon kokoisia ne kurjet sitten on. Elänyt koskisi. Noin. Sääpiövirta. Virta jopa oikeassa maailmalla. Sepä. Siihen poseeraa. Poseeraatko sä? Nyt on 3. Onpa valtavan kokoinen. Niin, on sitä elefanttia kysy koossa. Aimassa on noin saa. Mä ratsastin tai Ilmine kurtuili se oisi ilmi. Oppienä! Mä oon ehkä tuon sen jalan pituinen Tämä on kyllä hieno. Tää on todella iso. Tulis nyt sieltä enemmän vielä esille. Aika komeen kokoinen eläin. En oo koskaan nähnyt noin iso elefantti. On kyllä komea. Se on siellä nukkumassa. Tai torkkumassa. Niin. Sepä. Joo. Lähdetään kävellä täältä poispäin nyt, mutta jos me vielä löydettäisiin niitä krokotiileja, niin se olisi aika kiva. Jääkarhut oli upeita ja valtavan suuria elefantteja. Niistä mä oon onnellinen. On kyllä kiva, kun tultiin tänne. On varmaan 50 lämmintä ja aika kostee hönkä. Haimaahan tuossa. Mä ulos lentää tänään. Niin tulee semmonen tosi trooppinen. Täällä se on niinku henki. Ei kyllä ole kovin hyvä hengittää. Et täytyy sanoa, että nyt on niinku pikkasen liian kuuma ja koste. Keretäänkö myös nähdä mitään tässä? Kaikki on jossain piilossa. Onkin hienoja kasveja. Kato pieniä lintuja tuolla. No. Tää on ihan niheä. On kyllä. Aika niheä. Ja upeita palmuja. On kyllä ehkä nautittaa. Ehkä me päästään tosta läpi. Siellä. Siellä. Aika iso. On kyllä valta. Aika ihana paikka, tämmönen lintujen lähelle tehty tämmönen. Se on ihan valta. Näköjään joo. Tuossa menee oikein tämmönen laituri tänne. Sinne varmaan, että sinne ei pääse. Kyllä tonne haluis uimaan mennä. No, nyt saa kertoa, onko se ollut kivaa? Onko se ollut kuuma? Se ei kuulunut. On. Vähän kuuma. Missä oli eniten kuuma? Sademetsä. Niin, sademetsässä oli kyllä niin kuuma, että... Joo. Käydään vielä tässä toisessa Tropiclandiassa, niin mennään sitten ilmastoituun taksiin. Niin se
mitä? No niin, nyt me ollaan lähdössä täältä eläintarhasta jatkaa matkaa eteenpäin. Kiitos kun katsoit videon ja nähdään seuraavassa videossa. Heippa!